Linjateräs on jauhemaalauksen asiantuntija. Me sijataan täällä Tampereella, logistisesti Suomessa, aika keskeisellä sijainnilla. Meillä on tällä hetkellä 55 työntekijää ja me ollaan pystytty ehkä jopa vähän mollivoittavassa markkinassa kasvamaan hyvin radikaalisti. Pyrimme olemaan alalla edelläkävijöitä, sitä kautta palvelussa paras ja laadussa lyömätön, näin vaatimattomasti sanottuna. Meidän alkuperäinen tarve oli, kun me rupesin suunnittelemaan meidän uudisrakennusta, että miten me toteutetaan meidän kaasuvalvonta. Meillä oli valmiiksi jo detektorin ratkaisut meidän nykyisessä linjassa ja rakennuksessa, mutta uuden rakennuksen myötä meidän piti sitten kasvattaa kapasiteettia ja siinä vaiheessa detektorin laitteisto tuli kyseeseen, sitä kautta me siinä päädyttiin. Detektorin kanssa päästiin sopuun aikataulusta ja toimituksen sisällöstä ja se mahdollisti meille sen, että saatiin aikataulusta rakennus pystyyn ja käyttöön. Meillä oli aikaisemmin detektorin kaasuvalvontajärjestelmä ja anturit käytössä ja ne olivat meille sopivat ja tarkoituksen täyttävät, mutta sitten kun lähtiin suunnittelemaan uudisrakennusta, niin tulimme siihen lopputulokseen, että meidän tarvitsee rakentaa järjestelmää uusiksi ja kasvattaa sitä huomattavasti. Meille toimitettiin detektorin kaasuvalvontajärjestelmät, mitkä pystyttiin sitten tehdasautomatiikkaa liittämään. Päätös oli helppo, koska detektorin laatu kulkee rinnan meidän laadun kanssa. Me halutaan hyvät järjestelmät, jotka varmasti toimivat ja on pitkäikäiset. Sitten myös joustavuus. Saatiin noin tiukassa aikataulussa laitteet asennettua ja käyttöön ja myös se totta kai tärkeä aspekti on myös kilpailukykyiset hinnat, että pystytään tehokkailla ratkaisuilla ja järkevillä kustannuksilla toteuttamaan projektit. Detektorin kanssa viestintä sujuu todella hyvin, että asennuspäivistä informoitiin ja asennus toteutuu suunniteltuna ajankohtina. Saatiin tämä järjestelmä aikataulussa käyttöön ja testattua. Detektorin kanssa huolto ja ylläpito on sujunut todella hyvin, että heillä on saanut tarvittavan tuen laitteen käyttöönottoon ja määräaikaistarkastukset ja vastaavat on pystytty hoitamaan meidän aikataulujen mukaisesti. Ilman muuta suosittelisin. Detektorin kanssa oli helppo toimia ja heiltä pystyy ostamaan niin sanotun avaimet käteen paketin, että pystyy ulkoistamaan tämän asiantuntijoille eikä tarvinnut itse sitten ottaa selvää ja varmistua asioista niin paljon. Siinä luottamus oli rakennettu, niin siinä on helppo jatkaa yhteistyötä. Yhteistyössä detektorin kanssa jää päällimmäisenä tunteena luottavainen fiilis. Että kun ammattilaiset asialla, ketkä joka vaiheessa varmisti sitten, että tehdään oikeat päätökset ja oikeilla laitteilla, niin ei tarvinnut sitä asiakkaan stressata sitä sen enempää.